Tänään kisuliperhe juhli uutta kotiaan. Mukana ovat kaikki 12 kisulia. Yhdessä he valmistautuvat juhlaan ja pukeutuvat hienoihin vaatteisiinsa. Myös naapurin hauvelit on kutsuttu. Kisulien juhliin ovat kaikki tervetulleita. Leluja myyvistä liikkeistä. Battle Beast. Tuli. Vesi sammuttaa tulen. Puu kelluu vedessä. Battle Beast. Puu. Tuli. Tuli polttaa puun. Tunnus paljastaa salaisuuden. Battle Beast. Battle Beast. Kereltävät joukkueet. Mahtavat vaihtarit. Battle Beast.